Remu täällä. Ei ollut edes päällä vielä. Nyt on päällä. Anna palaa. Moikkelis koikkelis kaikille. Täällä on pyyntimiehiä. Tiedättekö mitä he ovat? Aivan. Juhu. Tämä oli osa 11. Ja on. On. Ja näin heinäsirkkojen saattelemana haetaan vastustajaa. Koita nyt saatana sen pettis kans mennä, helvetti. 4G. Ei oo nähnyt päivän valoa vielä. On kyllä 4G. Ei. Hyvä. Niin, ehkä se on Lapis. Onks sada myös puhelus? On. Olen minä. Puhusit jotain saatana, tai sä potkitaan helvettiin täällä. Heti löysi peliä. Uho. Heti kun alkoi uhoa, niin... Mikä? Oi! Näillä on kyllä kova tiimi. Nyt tulee. Näillä on ihan päällikköjoukkue täällä. Nyt vähän puntit alkoi tutisee kyllä. Mitkä? No, puntit. Hehe. Kyllä on. Hei, mä voisin nyt jumalalta painaa sitä. Oi, hyvä. Tämä oli paska Jerry, se ei edes naurattanut siinä. Sitten keskitytään pelaamaan. Mä katsoin, että onks mulla viivettä. Tuolta joku ylimielinen vasen. Tuottaa vaikeuksia olla oikealla puolella. Ei mä. Älä tee ekalle minuutin. Joo, nää päälliköt ei voi häviä. Kyllä se kohta menee. Kyllä tuhoa. Kieto ääni on. Jokke nyt jumalauta. Hei, siinä on sadalla. Ihuu. Mä oon ryöstä. Pane. Remo. Siis ei toi voi mennä silleen, että te lähette saman tien sinne hyökkäin. Voi! Me ollaan hyökkäjiä, ainakin minä. Niin mä koitin just tästä niitä... On. Ei oo paha. Ei vai. Siellä ei se nausta. Pieni surina kuuluu. Siis parvi. Jossakin oli tommonen. Se ei pikaa. No, missä se on? Silmien välissä, korvien välissä. Niin, vähän pääse surin se. Ois voinut vähän nopeemmin syöttää. Ei mä ollut syöttämässä. Sehän selittääkin paljon. Se on tehnyt mun, sä oot kahden suunnan hyökkäjä. Niin, eli menee kenttää vasemmalle ja oikealle. Ei ylös ole. Oi. Jano. Remo, ei sillä ole mitään väliä kuin tarkka se on, jos ei se mene mulla lapaa. Se ei ole tarkka sillä. Tää on meille kaikille tämmönen kehitystarina ikään kuin tää EASHL-seikkailu. Hyvä, Sarka. Hyvä. Hyvä. Alaa! Sarka ei syötetä. Eikö ollutkin? Sido. Meillä vissiin ekaa kertaa ikinä käy kätiin sun. Jokke! Joo. No se on aina susta kiinni, ettei käy. Otin jäähy. No, Santeri nyt! Siis ees se minä ollut. Se oli... Remo. Katsokaa, mitä tässä niinku... Tää on estämistä. No, teekö... Se on estämistä. Mä en edes painannu mitään. Myllymies vois vähän puhua, ettei toi raksa kuuluu niin kovaa. Joo. Ei sitä tarvitse puhua. Pistää äänet telkkarista. Kyllä toi on sama niinku noissa YO-kuuntelulaitteissa, tiedättekö te? Joo, tiedän. Joo. En tiedä. Siis silleen YO-kuunteluissa, ylioppilaskuunteluissa kaikki nämä ruotsi ja englanti kielet, kun pistetään ne luurit päähän, niin nekin alkaa voimistua silleen, kun tulee pieni tauko siitä, kun on se kirjoitustauko tai joku vastaustauko siinä kuuntelun välissä. Niin onks YO-kokeis kuuntelua? Totta kai. Voi! Et tiennyt. En mä tiennyt. Mä luulen, että se on pelkästään jotain tehtäviä. Ei, siis englannin ja ruotsin YOK, niin... Tai no voiko mä sanoa, en mä tiedä ruotsista tarkalleen, mutta englannissa menee silleen, että siinä on kuuntelu, sit on just ne tehtävät ja sit on se kirjoitelma. Ja no, ne on, jokainen niistä on ruotsista. Kolmasosa pisteistä. Tai melkein. Et jos kirjoittaa se E, kun ne on silloin... Helppoa. Hyvä. Noin, kato heti pääs alueen. Ja heti pääs tolppaan. Niin se on ollut tolppaan. Oho! Remontakti. Omissa melkein sun. No kato, Iive ettei menny maaliin. Ui! Mitä se meni perille? Rankkari kyllä antaisin. Mä en anna sulle mitään.
Hihi. Ei mulla ääni ollenkaan. No sit mun ei ainakaan oo, kun mulla on... Missä oli Remo? Mä peitin syöttöpaikkaa siin heti siin vieressä. Se ois ollu Joken tehtävä. Joo, nyt kuuluu muuten itelläkin. Silleen siis äänet. Siis... No, joo. Me ei iso niin maalis. Pilvilassa. Ei jumalauta. En oo ikinä nähnyt tommosta maalia. Ja eikä se koskenut, joo jumala. Nyt on kyllä aistilttiä. Tässä pelissä ei ole aistilttiä. On. Tää on taas näitä remoja, jotain omia oletuksia. En usko siihen. Miksi ennen voi täällä kunnon? Hyvä Revo. Ongelmakohta tietoinformaatiossa. Tietoinformaatiossa. Siis mitä? Kunnon snipereita noin. Voisin saanut siihen enemmän voimaa sieltä vetää. Siis oikein, kattokaa ne. Siinä oli sitten vasta toinen erätauko. Ei oikein kemiat toimi tuolla hyökkäyspäässä. Se on puntilla minä ja sit on joku kolmas, joka ei oikein osaa lainat kiekkoa. Perkele. Remo voisi olla vähän rohkeampi kyllä noissa. No en tii. No sit kun se on se siis se on oikeastaan ihan sama mitä se tekee, niin se tekee sen väärin. Ei ole valkopaitainen pelaaja. Mä nyt jos on värisokea, mitä huomaa. Voi. Mä tuun hyökkäämään, sovitaan jo sille. Sovitaan vaan saat hyökkäys. Remo, sulla on nyt isot saappaat. 4-6. No ei. Niin kolsi saa vähän hajilla. Tintilert. Sadan tiimarimailla siin vähän hajosi. Ripari. Oho, jos mä en saa kiekkoa. Oi, vittu! Kyllä meitä aina paitsi jo. En mä voi mitään, se mulle syötetä. Projekti. Nollataan klaasta. Mä pelaan aika fyysistä. Taas! On toi mä kyllä... voi mitään, mä en osaa pelata ilman kiekkoa. Me ollaan aika paljon kaikkineen päivinä ilman kiekkoa. Mitenköhän tota, kun jouluna tulee tuota noin niin tuo NHL 26 utti tänne, niin... Asetetaanko tuo Lindeli Esa tonne Waversiin sen jälkeen? Vittut, pidetään ihan paskaa sen jälkeen. No, sä voit olla vieraileva tähti muu. Sen jälkeen. Häh? Voit aina olla vieraileva tähti. Niin no, otetaan... Mietitäänkö kuka on meidän ainoa maalin tehnyt? Ja tää on maalintekopeli. Suluista. Nyt turpa kiinni sitten, jos lopetat tommosen uhkailun. Heitetään Remoa pois. Remo on niinku meidän oikeesti huonoin pelaaja täältä. Miten tää peli on alkanut tökkimään? Vittu, liian kova taso. On nyt jäänyt tuohon kolmas tule. Divariin silleen tule. Niinku... Tule! Ei pääse siitä oikein enää mihinkään. Yhdellä maalilla ei voi voittaa oikein pelejä. Ei ole vielä hyökkäys toiminut tässä pelissä. Ei, kyllä se on... Kyllä tässä pari paikkaa oli. Remo, men nyt pois sieltä. Se, mä kävin pistämässä raitin ihan vaan sen takia. Ja jos mä en saa vieläkään kiekkoa, niin sitten mä menen pakillakin paitsi. Joha, aletaan ehtoja ja niin. Eiks toi oli kova äijä? Tuo on joku kova äijä. Tää on ihan kova, nää oli ihan kovia pelaajia. Tässä voima hyvin. Sadan vinkit. Mangon Martti. Kyllä on hirveä kontrasti. Remo. Mä otan syöttöpaikan täältä. Noni, nyt on mun aika loistaa. Tappelkaa vaan. Saa tulla päälle. Sali, etä. Sali. Ei, älä. Hyvä. Hieno maali, hieno. Hali, oi. Lindeli meidät sinne vielä tiellä. Syöttöpiste, jes. Juu. Remo, se on Toni. Siis se oli ihan leikin tahtoa. Ei ollut. Se on jestäminen. Just äsken sillä oli kiekko. Noni. Sä teit. Hei,
Remo vinkkas, että täällä on joku hauska tämmönen. Se on jääkarvia. Etteikö se jokee? Joo. Ei tää semmoista... Tietysti Paulikin juttua. Miehet oli oikee puolustaja. Tietysti Puntikin. Puntikin. Ei helvetti, menkää kaikki tonne alas. Lataa sen vielä. Se oli Manko Martti. Joi jumala. Aha. Remo! Jos nyt tulee maali, niin Remo saa sit puolustaa koko loppuelämänsä. Se ei hyökkää enää ikinä. Sada, jätetään keskelle. No. Niin joo, ajattelin, että olisit vähän voinut aikaisemmin syöttää. Santeri. Siin, mä sidon. Mä en... Siis mikäs tolla sadalla oikein tänään? Siellä on tullut joku puntisyndrooma. Pitäis varmaan laittaa vähän boostia sinne laukaisuun. Tarkkuuteen. Tarvis olla joku Petterssoni siellä. Siellä on semmonen luoman lämääri, niin... Hyvä pyytö, hei hyvä. Hyvä Santeri, hyvä. No se nyt tuli tuolla. Pistä muu. Nyt tuli linkkeli vaan. Sata! Ja oikein. Onko se tuo voimahyökkäjä vai? Ei kyllä mä sillä tempoilla. Sumppu. Mitäs nyt? Ja Remo. Kukas? Oi ei Otto. Koska alas. Mä näytän. Ei, mutta se oli ihan... No niin, hyvä. Paska. Hyvä. Mun mielestä tuolla Santerilla vois kyllä pistää ton syöttöpyyntökin annon, kun ne on ihan hasardeja. Se on maalintaa. No, oliko... Mites se viime? Hyvä. No mitä mä tossa teen? Kyllä voit syöttää ennen sitä tilaa. Syötä. Kyllä koitin. Paskat. Ei kun sadan oli ihan turha syöttää silloin tänään vähän huono päivä. Kato, oho. Kannattaa missä haukkuu. Kyllä se Esa tietää. Sada, se on paska. Saatana, koittakaa pyytää se syöttää. Nyt on muuten aggressiivinen olla. Pistä se tänne. Paljon saada nopeasti. Sun pitäis olla vähän nopeammat liikkeet. Joo, se on aina niin hidas. Seuraava vaihto. Vuuu! Näk. Onko Sada tässä puhelussa? Oh. Sada, miten mennyt noin omasta mielestä? Ennen sitä maalia siis. Se taisi olla tokaveto tänään maaliin päin 10. 10 ei kyllä riitä ihan. Nyt oli mun... Mä en oikein vähän pelotosta liikaa, mutta... Remokin vähän... pelasitte sun vastaan. Ihan samalta oli hävitty. Ei mä... Kato Remo, me hakkaisin tää rykkös, jos sä sai... Pukchopi siihen. Niko, älä nyt angstaa. Please. Käyttäydy kuin normaalit ihmiset. Ei jumala! Meni sinun maaliin pääsipäin. Ei mua edes ärsyt oikeesti hävitä, kun nää on paljon parempi kuin me. Kun nää osaa hyökätä. Pistä mulle, mä otan tätä mälliä. Menee muuten yläkulmaan. Ei me. No mitäs nyt? Meidän turhautumisen aika paljon huomaa tästä. Jumalautta. En mäkin haluu tapella. Tappelen vitu idiootti. Tu päällä. Turpaan tuli. Ei kun toi nyssä ei kyllä lähe. Ei lähtenyt äsken.
Mun pitäisi vielä myös suoraan saunan taakse. Ai stilt. Hyvin meni pelit. Tiputaan. Ihan hyvää vaan, niin on jättää mahdollisuuksia. Oho. Mut Remo, onko positiiviset sun katsojilta niin tykkää ku hävitää? Joo kai. Mut ei se nyt paljon muuta mitään kun nää on EASL-videoita. Perkku, toi on ristalainen muuta. Magneetti, otatko nää lainan tuohon kokoelma? Minkä? Tulkaa. Tämä on minun valta. Jokka, kuinka kova sulla on mun äänen?